mutta en uskon tällä reissun jälkeen. Mikä on kerrassa? En vielä paista. No siihen saa paista. En vielä paista. Jos me aina puhutaan, siihen paista. Elähän on puhuttu tuossa. No ja sitten sehän savu kylkeä ja paistamaan sitten tikunokas. Alavako kylkeä paista? Niin, se kyllä kelpaa kaikille vähän. Eikö niin? Iso pala. Savu kylkeä? Joo. Tikunokas. Anna mä koirille jo sen.